Nyt vedetään kuhat milleen ja katsotaan mitä sanoo. Vai sanooko yhtään mitään, ja jos sanoo hyvin, niin vittu. Kiitos Jumalalle ja Ankelotin temppeleille ja... Mulla on päivät ihan sen kanssa sun kampitsesta. You know what happened? Can you speak English? Toi kuulostaa ihan hullulta. Niin Elisa ei ole pääsenä. Remember that, that Finnish guy? The guy got shot. The girl can tell the robber and make the plan for kill. You don't want to play game, you not come to Cambodia.